No hei, tämä on nyt ollut tässä työn alla seuraavana ja tämä on vanha kirja ja purin sen kokonaan, laitan tänne teipit, tähän laitan vähän pitsiä ja tässä on aika kiva tämä kansi, se on vähän kuin nahkaa. Ja tässä oli nämä kulmat oli valmiiksi, niin laitan tietenkin sitten tähän sinisen tämän. Täällä on puuvilla kangasta ja pari avainta. Ja tämä on tosiaan nyt sitten taas sidottu näin, että täällä on nämä kuminauhat. Tähän on laitettu höyheniä. Tässä on pitsi. Sitten on tommonen koriste. Ja tää on tämmönen kuin Pohjois-Karjalan opisto, Pyhäselkä, Niittylahti. Tää on aika vanha kirja. Ja tässä on ensimmäinen sivu, niin tää on oma tekemä. Ja tässä on, tässä on laitettu tällaiset kulmiin saa kuvan laitettua. Ja tähän laitettu juuttikangasta. Tähän pohjaan on painettu, niitä on vähän väritetty näitä sivuja. Ja laitettu kiiltokuvia. Ja tässä. Näitä on vanhennettu näitä papereita ja sitten painettu musteella. Ja tuossa on tämmöinen, ei ole merkitystä mitä katsoo, vaan miten katsoo. Tämä on tosi kaunis tämä värit. Tähän on tehty tämmöinen banneri. No, tässä on täki. Ja nämä kaikki täkit on muuten Meliltä, että thanks Mel. Ja tässä on pikkutäkejä. Kappaletta. Ja tässä on tämmönen puoliympyräisten nappi. Ja täällä on täki. Ja tässä on pieni tämmönen koriste laitettu tuonne. Tässä sivulla on tehty tämmönen kuvapohja. Tässä on, tänne saa laittaa kuvan tänne taakse. Perhosia. Taas on tämmönen koriste tuonne laitettu. Ja sitten tähän on embossattu tää kattopaperi. Se on saatu siihen vähän semmoista kiiltojen napakkuutta, että tänne on painettu. Tähän paperiin. Ja se on ihan kiva vintage-tunnelma. Tähän on laitettu aaltopahvia. Sitten on laitettu tätä juuttikangasta. Ja kiiltokuvia. Perhosia. Ja pieniä noita pyykkipoikia. Niitä on sitten musteella vanhennettu. Tämä sivu on vähän tämmöinen aiheeltansa niin tämmöinen ompelu liittyvä. Eli täältä löytyy kaikkea ompeluun liittyvää. Tässä on täki.
säkin. Ja niille puuk. Tässä. Tähän säkin. Tähän pohjaan on laitettu tätä kaavapaperia. Sitten on tällaisia, missä on ollut lankarullia. Lankaa, nappeja. Ja saatu ihan kiva. Saatu tämmönen tunnelma. Tähän on tehty tämmönen kolmiotasku. Täällä on täkin Pohjois-Karjalan opisto. Sielläkin. Tuohon on laitettu kakkupaperi, joka on myös ensin maalattu akryyliväreillä ja sitten siihen on laitettu tuo embossattu päälle. Ja täällä on koristeltu. Siinä on koriste. Ja täällä on täki. Ja tähän on laitettu täki. Ja sitten on laitettu noita höyhenen näköisiä kiltuvia. Tässä on sitten toinen sivu. Se on samalla lailla. Siinä on kaavapaperia. Se on laitettu juuttikangasta. Siinä on silitysrauta vanhan mallin. Sitten on tämmöisiä nappeja. Siinä on tämmöinen muotilehestä. Tämmöinen Tim Holtzin tarra. Ja nyt on tämmöinen kirjain. Ja tässä on tämmöinen vähän, siinä on semmoisia postikortteja liimattu. Tähän pohjalla laitettu tämmöinen Pohjois-Karjalan opisto. Siellä on nappeja, leimailtu vähän. Ja tässä on täki. Tuolla on laitettu tämmöinen rusetti. Tähän sivuun on laitettu taas kakkupaperi, joka on embossattu. Ja täältä löytyy. No niin, onkin jäänyt kiinni. No. Täki. Ja sitten tuohon on laitettu noita kiiltokuvia. Tässä on kiva pinta. Sitten täältä sivulta on käännetty tää kakkupaperi. Täältä löytyy täki. Ja sitten tästä löytyy kiiltokuva. Tähän on kolme korttia liimattu tuohon napin taakse. Tästä on ajatus tällaisesta. Tähän on laitettu pitsiä. Kiiltokuva. Sitten siinä on tämmöinen kirjoituskone vanhan mallinen. Ja tässä on kynä. Sellainen sivellin tai mikä lie, ja tähän laitettu täki. Sitten se on tuossa takana. Ja siinä on perhonen. Ja tässä ei näy, mutta tähän on laitettu, tuossa on painettu höyhen. Ja sitten täällä on tämmöistä kirjoitusta, mutta se ei oikein tässä näy. Tässä on aika herppäinen sivu. Siinä on paperi on vanhennettu ja sitten siihen on laitettu tuommoinen nimikyltti. Painettu sinne noita lintuja ja pari tarraa laitettu. Ja tässä on sitten käytetty
pelikortteja. Eli tähän on tehty tällainen ympyrä. Laitettu se tuolla niitillä kiinni. Sitten tässä on pari pelikorttia. Täkinä. Tässä on aika kaunis tämä paperi. Siihen on painettu tuo lintu aiheinen musteella. Ja sitten tuolla on vielä tuommoinen pieni koriste. Ja tässä on tämmöistä siirtopitsiä. Ja täällä toisella puolella samalla lailla täällä on tehty tällainen, johon on sitten laitettu tämä kiinnike, missä roikkuu sitten tämä pelikortti. Siihen laitettu avain. Tuonne on vähän painettu. Tähän on painettu tähän. Tässä on tämmöinen, se on tämmöinen taiteltu pelikortti. Ja sitten tuolla vielä vähän niin kuin tämmöisiä peliin liittyviä, niin siinä on nopat ja pelikortit. Tämä on sitten taas tämmöinen matkustusaiheinen. Eli tuonne on laitettu nappeja. Tuossa on täki, kamera, missä on Express. Tässä onkin monenlaista. Täällä on kelloa. Täällä on laivaa. Lentokonetta. Sitten tässä on niinku matkalaukut on tässä. Ja tuossa on semmosia tikettejä. Ja sitten tässä on taas kiiltokuvia. Eli tässä nyt sitten saa laittaa tähän tämän matkalaukun taakse. Aika kiva. Ja sitten voi laittaa tuolla pitsin sen taakse vielä tuohon. Ja tähän sivuun on taas laitettu kakkupaperi, joka on embossattu. Sitten siinä on iso täki. Nämä reunat on vanhennettu. Sitten täällä on tämmöisiä pikkutäkejä. Ja sitten on vielä tällaisia Tim Holtzin noita papereita ja tarroja. Tänne on laitettu kello ja siinä on sitten tämmöinen hiilimäinen tuossa. Ja sitten tuo aivan ihana tuo koriste tuossa. Täällä on vähän pitsiä. Tuossa on myös nuottipaperia, missä on sitten laitettu vähän kimmalle sitä niihin nuottiin. Saatu siitä sitten vähän. Tämä oli kyllä tosi kiva tehdä. Tässä oli niin paljon kaikkea kivaa, mitä sai kokeilla. Ja tässä on taas tällainen kolmiotasku. Siihen on laitettu tarroja täällä puolella. Täki ihan painettu. Ja tähän on laitettu tasku. Tässä on pitsiä. Tässä on kangasta. Tässä on täki. Ja tässä on höyheniä. Tähän laitoin ihan tosi kaunistelisia höyheniä, mitä tässä on tässä lehdessäkin tai tässä mun kirjassa. Tää on keskikohta ja tää musta on niinku aivan makee. Elikkä tähän on taivuteltu näistä lehistä niin taskut. Ja täältä löytyy, tää on mun oma tekemää paperia. Ja samaten täältä löytyy. Ja sitten noihin on laitettu napit. Sitten on leikattu tähän vielä yksi paperi. Ja sitten on vielä laitettu tähän. Että on just tosi ehkä tämän kirjan juttu. Ja sen puoleen täällä on näitä kolmioita muualla. Ja tässä on tehty niin, että on näihin reunoihin tehty reijät. Ja laitettu sitten tämmönen nauha menemään. Ja sinne on laitettu kiiltokuvia.
Ja sitten taas tämmönen koriste. Tää on musta ihana. Sen puolella just täällä on nyt sitten näitä. Kun on ajateltu, että täällä on tämä, niin se vähän niinku matkii sitä. Siellä on noita tarroja. Täällä on täki. Ja tässä on laitettu nappeja ja tehty kukka siitä. Ja sitten tähän sivuun on vaan tehty ihan kaikenlaisia papereita ja koristeita, nattia ja muuta, että sinne saa sitten, täällä on täki. Täällä voi laittaa sitten, noin, niin se on kivan näköinen siinä. Ja täältä löytyy, täällä on tasku. Täällä on kaikenlaista koristetta laitettu. Pari täkiä. Tähän on painettu tähän sivuun noita sanoja. Tähän on tehty itse. Tein tällaisen. Nyt laitoin tällaisen kameran, vanhan ajan Kela-kameran ja täki. Tämä on kiva. Kiva, että ei aina tarvi olla niin kuin valkoinen, että voi olla ihan minkä värinen vaatu. Ja täällä on sitten tämä toinen puoli. Täällä on tällainen, millä otetaan noita elokuvan pätkiä. Ja täällä on täki. Ja jos voi niin kuin sanoa, niin tää oli kyllä aivan ihana tehdä. Ja tätä olisi voinut jatkaa vaikka loputtomiin. Tässä oli niinku mahdollisuuksia. Ja ei niinku loppua näy sillä koristelulla, että olisi vaan aina löytynyt jotain kivaa ja kivaa laitettavaa, mutta sen puolelta kans on aika yksinkertainen. Mutta kiitoksia katsomisesta. Terveisiä kaikille.